No niin, näin pelataan korttipeliä Kasino ja väärinpäin Misääri Kasino. Tässä on meillä nyt kaksi pelaajaa. Ja ensin heille jaetaan kortit, mutta hyvä tietää on se, että erikoiskortteja on patakakkonen, ruutukymppi, S ja oikeastaan kaikki paidat. Alussa pakka sekoitetaan ja jaetaan kortit 2, 2, 2 pöytään oikeinpäin. Nyt jos olisi kolme pelaajaa, niin sitten tulisi niin, että joka kolmannet pöytään, mutta 2 pöytään. Nyt jättäisin tänne, mutta tällä kertaa on vain 2 pelaajaa, joten jaetaan 2, 2, 2. Ja nyt pöydässä on nämä kortit. Koiralla on kädessä tällaiset kortit ja Duracellilla on kädessä tällaiset kortit. Ja nyt kasinossa koitetaan saada näillä korteilla muodostettua tietty summa täältä. Eli näistä korteista tämän kortin summa. Sieltä kympillä sieltä ei saa nostettua mitään. Kahdeksikolla ei mitään. Nelosella ei mitään. Ja akalla saa nostettua tämän. Joten koira nostaa tämän akalla. Sitten on pupun vuoro. Pupu ei saa mitään, ei saa kutosen, ottaa sen. Sitten on koiran vuoro. Koira ei saa mitään, joten koira laittaa kortin. Koira laittaa pöytään nelosen. Pupu saa kummalla tahansa yhdeksiköllä nostettua, koska täältä tulee 9 summa. Pupu valitsee tämän pata 9, koska padasta saa pisteitä. Koiran vuoro. Koira laittaa pöytään. Pupun vuoro. Pupu laittaa pöytään. Koiran vuoro. Koira laittaa pöytään. Pupun vuoro. Pupu laittaa pöytään. Sitten jaetaan uudet kortit. 2, 2, 2, 2. Ja nyt koira saa sieltä joko kahdeksikolla tai jätkällä. Pupu saa kahdeksikolla tai akalla. Ja näin peli jatkuu. Jos tuolla olisi kortteja niin, että sieltä saisi useita summia, niin sitten saa muodostaa esimerkkinä. Kortilla 10 saisi sekä nämä että tämän. S-kortti on kädessä 14, pöydässä 1. Pata 2 on siitä erikoiskortti, että se on kädessä 15, pöydässä normaali 2. Ruutukymppi, kädessä 16, pöydässä normaali 10. Pelin lopussa lasketaan pisteet niin, että padasta saa 2 pistettä se pelaaja, jolla on eniten pataa. Jokaisesta S:stä saa pisteen. Se pelaaja, kenellä on eniten kortteja, saa 1 pisteen. Ruutukympistä saa pelin lopussa 2 pistettä. Pata 2:sesta saa 1 pisteen. Jos jompikumpi pelaaja onnistuu nostamaan koko pöydän tyhjäksi jollain kortilla, niin siitä saadaan vielä ylimääräinen piste kääntöpakkaan. Se merkitään näin, jolloin siitä jää merkki. Siinä säännöt.
Ja nyt Misääri-versiona peli on samanlainen sillä poikkeuksella, että koitetaan välttää korttien nostoa niin kauan kuin mahdollista. Mutta kortti ei sovi pöytään, jos sieltä löytyy mikä tahansa sen summa. Eli nyt uusi jako Misääri-versiolla, joka on parempi peli. Seuraavassa jaossa ei enää jaeta pöytään, mutta vain ensimmäisessä jaossa. Eli koira aloittaa. Koiralla ei sovi 7 pöytään. S sopii pöytään ja koira haluaa päästä eroon S:stä, koska se on vaikea kortti päästä eroon. 14 summaa ei tule täältä, joten koira saa S:n pöytään. Duracellillakin on harmillisesti S. Sieltä ei edelleenkään tule 14 summaa, joten Duracellkin laittaa S:n pöytään. Nyt koira saa tällä 2 S:ää ja 5. Koira ei halua pisteitä. Koira ei nosta 7:lla. 7:lla saisi siis tästä tällä hetkellä. Tästä tulee 7 ja tästä tulee 7, jolloin vain 10 jäisi pöytään. Kuninkaalla. Koiralla on 2 kuningasta, joten kannattaa nostaa ei-padalla. Nyt koitetaan siis välttää pisteitä. 13 saadaan täältä. Myös, jos halutaan, niin voidaan nostaa 13 näin, koska tämäkin on 13. Koira valitsee tämän. Nostaa nämä kortit itselleen. Pupu haluaa välttää pisteitä. Pupu laittaa 8 pöytään, koska jätkällä olisi saanut nuo ja kympillä olisi saanut tuo. Koira saa kumman tahansa sopimaan pöytään, joten hän valitsee isomman. Pupu joutuu nostamaan. Nostaa. Saa valita millä nostaa. Nostaa vaan 10. Koira saa 7 pöytään. Pupu saa jätkän pöytään. Seuraava jako. 2 korttia pupulle. 2 koiralle, 2 pupulle ja 2 koiralle. Nyt koiralla ei sovi kuningas. Entä S? S näyttää ei sovi, koska siellä on 14. Vitonen sopii, 7 ei sovi, mutta vain vitonen sopii. Koira laittaa 5 pöytään. Pöytään ei jaeta kortteja kuin ensimmäisessä jaossa. 9 ei sovi. 7 ei sovi. 3 sopii. Seiska ei sovi. Kuningas ei sovi. S ei sovi. Mikään ei sovi. Koira koittaa päästä vähällä. Nostaa 7 pois. Pupu laittaa 7 pöytään. Ja koira on pulassa. Koira katsoo. Kuninkalla saisi tuon plus nuo. Plus, ei muuta. S:llä taas saisi nuo plus nämä ja ei muuta. Tästä saa suoran pisteen, joten tämä on parempi valinta. Noin. Pupulla sopii.
koiralla ei sovi, koira joutuu nostamaan taas. Pupulla sopii. Sitten taas jaetaan. Koska pupu on ja päin, niin koirasta aloitetaan. Ja taas isot kortit. Taas koira on pulassa. Eikä ole helppoa pupullakaan. Näin pelataan, kunnes pakka on loppu. Lopussa viimeisen kortin nostaja saa loput koko pakasta. Tai loput koko pöydästä. Sitten kun pisteitä lasketaan, niin ensin pitää muistaa, että S:stä saa suoran pisteen. Täällä on siis 2 pistettä. Se, kenellä on eniten kortteja, saa pisteen. Se, kenellä on eniten pataa, saa 2 pistettä. Se, kenellä on ruutukymppi, saa 2 pistettä. Ja se, kenellä on pata kakkonen, saa 1 pisteen.